jopa 3 vuotta suunnilleen huumeiden käyttöä takana. A-klinikan vastaava sairaanhoitaja Mia Ala. Siinä on. Siinä se on. Se tekee nyt sitä hommaa tälle koneelle ja me laitamme tän. Sitten se lähtee kohta. Sinne syttyy sininen valo ihan itsestään. Jos sinne ei syttyisi, niin sitten se on aika paska juttu. Jostain syystä on semmoinen nyt sukupolvi. Sitten se on aika huono juttu, jos sinne ei syttyisi sininen valo. Semmoinen pysyvä valo. Se ei saa vilkkua. Se pitää pysyä mieluummin vaalean. No niin, siitä tuli. Ja tollanen 3G-yhteys on. Eli tää hoitaa tän koneen tällä johdolla. Ja sen mukkula on tässä. Ja tämä purkki tuolta hoitaa näillä johdoilla tämän muun paskan täällä. Ja näin me saamme teille, tämä hoitaa siis teille videokuvan. Noilla antenneilla ei ole merkitystä, vaan annetaan nyt olla sitten. Katsotaan, että tämä meidän läppäri ei tykkää. Tai siis mä en halua sitten, jos tämä tekee jotain, kun mä haluan, että tämä... Mä haluan, että tää yhdistää tähän uuteen purkkiin. Täällä näkyy Airlink 3G. Sitähän me emme halua käyttää. Se on ihan täyttä paskaa. Mokkulat siis. Muistakaa, mokkulat on aika paskaa. Siis semmoisella alueella, missä me nyt ollaan. Hei siis, alueella kuin alueella. Jos linkkimaasto on yli 2 kilometrin päässä, niin se on ihan täyttä paskaa. Mutta jos linkkimaasto on pihassa, niin ei se sitten, homma toimii. Katsotaan, miten tää... Ai, selkä on kipeä. Selkä on kipeä. Mutta nyt me tehdään silleen, että me aletaan valmistautumaan lähetykseen. Hoho. Aukees nyt vaan. Aukasko se? No se aukas tän. Ai vittu, mulla on selkäkipeä oikeesti. Mä en tiedä mitä mä oon oikein hommailu. Mä oon nukkunut semmoisen 12-13 tuntia tässä. Eli tää menee nyt mokkulalla tää homma. Ja tää on ihan tätä paskaa suoraan sanottu. Tää menee mokkulalla. Mutta miettikää, että tää homma on hoitanut kumminkin ennen kaiken, että se hoitaa vaan nykyään yhden asian, niin se on helvetin hyvä. Mä uskon, että tää riittää. Tää on vähän hankala, kun tää ei näytä oikein noita... Mä painan aika paljon väärin nimittäin. Se on aika hidas itseasiassa, vittu tää muuta. Näin. Pyritään tollossa, nähdään paremmin. Ai vittu, mä heitin vittuus. No, jatketaan. Pääasia on se, että lähetys on kuosissa ja odottaa vaan ihmisiä kuuntelemaan ja silleen. Ei se ole kyllä mikään päällä vielä, vaan ihan jotain muuta.